Sitten käy. Moikka! Mä oon Ella Leaning 5X:stä ja tänään me näytetään Tomin kanssa tämmönen lyhyt ytimekäs aamutreeni, jonka voi tehdä esimerkiksi kumppanin kanssa tai sitten ihan vaikka kaverin kanssa. Ja tästä tulee olemaan 5 liikettä, mä tuun näyttää ne helpommat versiot ja Tomi näyttää sitten vähän haastavammat versiot. Joo, tosiaan Tomi Kokko Leaning 5X:stä myös ja meillä on ryhmissä tosi paljon pariskuntia myös, jotka tykkää treenaa kimpassa. Niin tää on yksi hyvä treeni, mitä sä voit, kuten Ella sanoi, kumppanisi kanssa treenata tai sitten kaverin kanssa, niin aika hyvä setti tiedossa, niin eikä näytä Ella miten tämä toimii. Lähdetään treenaamaan. Noniin, olipas kiva treeni raikkaassa ulkoilmassa. Kiitos itsellesi. Joo. Ja tosiaan 10 toistoa per liike ja noissa yksittäisliikkeissä, kuten ne pistoolikyykkyt, niin 5 toistoa per puoli riittää. Vikassa liikkeessä selät vastakkain kyykkypito, niin kauan pidätte kunnes toinen rösätää pepulaa sinne maahan, niin se on siinä. Jes! Tässä oli nyt tää nopea tehokas treeni. Kokeilkaa ihmeessä, kertokaa mitä te tykkäsitte ja pysykää linjoilla. Jes, palataan. Moi!